Ennen pyykinpesua on tavallista, että lajittelemme eriväriset vaatteet eri pinoihin. Mutta valitettavasti se ei aina ole niin yksinkertaista. Mitä teet silloin, kun värit eivät ole lähellä toisiaan tai niitä ei voi erottaa? Otatko riskin, että väri leviää valkoisiin osiin tai värit samenevat? Käytännöllisellä Dr. Beckman värin ja lian kerääjällä voit pestä eriväriset tekstiilit helposti yhdessä. Laita vain 1 tai 2 ainutlaatuista mikrokuituliinaa pesukoneeseen ja pese kuten tavallisesti. Värit eivät tartu muihin vaatteisiin. Värilliset tekstiilit päästävät jonkin verran väriä jokaisessa pesussa. Dr. Beckman värin ja liankerääjäliinat keräävät ja sitovat itseensä levinneen värin, jolloin väri ei tartu takaisin vaatteisiin. Liinan erikoisrakenne varmistaa, että kaikki irronnut väri imeytyy liinaan nopeasti. Liinan teho on todettu myös laboratoriotestissä. Värin ja liankerääjäliina lisätään veteen, jossa on punaista väriä. Vesi kirkastuu välittömästi, kun väripigmentit imeytyvät ja jäävät pysyvästi kiinni liinaan. Dr. Beckman värin ja liankerääjäliinat suojaavat vaatteesi luotettavasti värien leviämiseltä. Silloin värit säilyvät kirkkaampina pidempään ja voit pestä erivärisiä vaatteita yhdessä. Säästyt lajittelulta ja vähennät pesukertoja, jolloin säästät aikaa, energiaa ja rahaa. Mukavaa ja huoletonta pyykinpesua Dr. Beckman värin ja liankerääjän ansiosta.